Kato taas, mitä täällä on tehty. Siinä on Greves-kuppa. Sitten tonnekin jotain piirretty tuolle. Mitä nämä nyt tarkoittaa nämä piirrokset tässä? Nämä. Siinä on kaivettu, tuolla on kaivettu ja tonne mettään on tuo jätetty tuo kaivuri. Tänne tulee tämmöstä. Kuitua. Joo. Näitä siemeniä kun ne on tullut tuonne. Ah niin, totta. Make sense, minkä tähden näitä vahteran siemeniä. Siemen puita on joka puolella. Tässä on vaahtara tässä. Make sense, mutta kuitu on siinä nyt rivissä. Sellainen on tulossa. Mutta saa nähdä mitä kautta ne oikein repii nyt sitten maailmaa sitten. Katsotaan pyöriikö noin. Mä otan tänään noin hämähäikkönen. Joo. Täytyy katsoa. No, pääsee tuosta 5G-purkistakin eroon sitten jossain välissä. Kun se kuitu tulee. Helvetinmoinen määrä kaiken näköisiä jatkopurkkiä, virityksiä tuonne rakentaa. Niin on se 5G-antenni. Antenni sitten. Täytyy. Joo. On hyvä. Ei kai siinä. Katsotaan millainen. Tuo on kyllä ihan hirveä näköinen tuo aita. Mä laitan siihen vähän lannotetta siihen niin, että kastelin vähän lannotetta, mutta jos se siitä lähtis. Se oli toi viime talvi. Noi peurat söi nää kaikki, koko rivistön tästä. Sit vasta fiksuna laitettiin sit tämmöset liian myöhään tietysti tommoset hajupallerot, jotka pitäis niitä estää, mutta tietysti vähän voisi leikata tuolta päästä, että se lähtee sit ehkä kasvattaa enemmän tänne kai. Ihmeellisesti nää ei oo kiinnostanut sitten. Mä en tiedä, että tää on jotain eri lajiketta sitten tähän laitettu jostain syystä. Mä en oikein nyt osaa sanoa, miksi ne on eri lajiketta sitten laitettu. Tää on paljon parempi lajike, kun ei nähtävästi kiinnostunut. Joo, täytyy vähän leikellä. Tuossa on joku kuollut. Kuollutkin. Joo, ei kai siinä.